Hei, juostaan tänään yhdessä 40 kilsan pitkissä. Treeniohjelma oli merkattu backyardi, joten lähdettiin sitä vetämään. Tämän treenin ideahan on siis se, että tasatunnein lähdetään 6,7 kilsan kierrokselle ja sitten se aika, mitä sulla jää siitä tunnista vajaaksi, niin sä saat levätä ja syödä. Kisoissahan siis jotkut vetää ihan hulluja kilsamääriä tällä tyylillä. Mut on kysytty aika paljon, että treenaanko mä jollakin ohjelmalla ja onko mulla jotain valmentajaa, niin nyt vastaus siihen on, että kyllä on. Mä oon ollut nyt itse tässä Trailzone-valmennuksessa kohta 2 vuotta ja tää on se valmennus, minkä avulla mä myös juoksin mun ensimmäiset ultramatkat. Meillä on aina 2 viikon välein sellaisia miittejä, missä keskustellaan kaikista erilaisista polkujuoksuun liittyvistä aiheista. Tänään treenillä kisan hiilarimäärä taas testissä, eli mulla oli noin 65 grammaa hiilaria per tunti. Ja muun muassa näihin asioihin mä oon saanut itse helpotusta sieltä, että mä tiedän, että kuinka paljon, milloin ja mitä mun kannattaa kisoissa syödä, koska sehän ei ole niin yksinkertaista, mitä voisi kuvitella. Tämä oli tosi hyvä treenitesti nyt siihen kuukauden päästä olevaan Karhunkierroksen 83 kilsa ultramatkaan ja mulla ei ollut tänään mitään ongelmia, ei imeytymisongelmia, ei kipuja, ei mitään. Oisin jaksanut mennä vielä 7. kierroksen, mutta mä ajattelin jättää nyt kokonaiskuormituksen ja palautumisen kannalta tän nyt tähän. Tämä on yksi esimerkki siitä, että miten niihin ultramatkoille voidaan treenata ja miten sitä kuormitusta ja pitkiä lenkkejä saadaan tehtyä fiksusti. Treenin jälkeen mä meninkin kotiin syömään pizzaa ja jatskii. Mut hei, nähdään taas, moi moi!